Kolme tärkeintä asiaa Saaristomeren suojelmiseksi ovat oikeastaan haasteellisuuden mukaan seuraavat. Helpointa on pienentää ulkoista kuormitusta niillä osa-alueilla, joissa vielä on tekemistä, kuten valuma-alueen maataloudessa, metsätaloudessa ja hajakuormituksessa. Seuraavaksi ehkä tärkein on kuitenkin vaikuttaa ihmisten mielipiteisiin sillä tavalla, että ihmiset ottaisivat omaksi asiakseen Saaristomeren suojelmisen, että me voitaisiin saada palettua uskoa ihmisiin, että tämä meren pelastaminen on todella mahdollista. Ja tämän vuoksi meillä on olemassa tämä viestintäkampanja Jaakko Ruolan Saaristomeren panoraaman kanssa, missä ajatuksena on vaikuttaa paitsi ihmisiin, paitsi järjen myös tunteiden kautta. Ja kolmas on ehkä se haasteellisin, mikä vaatii eniten toimenpiteitä. Eli meidän pitää pystyä saamaan talteen sisäistä kuormitusta, mikä on valmiiksi olemassa siellä merenpohjassa kierrätyksen kautta. Ja tämä vaatii uudenlaista teknologiaa ja resurssointia tämän asian hoitamiseksi.